ja tervetuloa taas uuden YouTube-videon pariin. Ja tästä videosta tulee vähän erilainen. Mä siis ajattelin huvikseni tehdä tämmösen videon, missä mä menen Puolalanmäelle katsomaan vähän ilta-aurinkoa tai silleen katsomaan missä kunnossa se on ja tekemään kaikkea juttuja. Ja siis joo. Mulla on siis koko ajan kamera näin päin, koska jostain syystä tässä iPhoneissa ei voi kääntää kameraa, kun video on päällä, koska mä en siis tee tätä millään appilla. Ja täällä on ihan sikakiva tai ihana ilta-aurinko. Ja sanon vielä, että muistakaa tilata kanava ja tykätä tästä videosta. Niin tästä tulee tämmönen pieni kiva video. Ja siis täällä on nyt tälleen tosi ihanasti tätä nurmikkoa esillä, koska nyt ei ole kuitenkaan vielä mikään kesä. Mut kuitenkin mä rakastan tämmöstä ilmaa. Odottakaa, mä pitää laittaa hanskat vähän käteen. Että joo. Ja mulla on vähän nuhaa. Niin älkää ihmetelkö. Joo, siis pitää vähän laittaa näitä hanskoja nyt käteen. Ja siis mä otin pari kuvaa tossa. Joo. Niin nyt mulla on nämä hanskat vihdoinkin kädessä. Ja joo. Mä ehkä sittenkin otan ainakin tämän toisen tästä pois. Koska joo. Okei, kieltämättä täällä on ihan sairaan kiva ilma. Mut siis joo, mä en oo missään kadulla enkä missään. Mä oon siis nurmikolla täällä kävelemässä. Täällä jo näkyy nurmikko ja on ihan sairaan kiva ilta-aurinko. Okei, te ette varmaan näe, mutta joo. Elikäs. Tai ehkä te näitte. Mutta joo. Mä nyt menen tonne kalliolle istumaan, koska joo. Ja sitten mä teen jossain kohtaa niitä kärrynpyöriä. Koska ei tää mitenkään muutenkaan voi voimistella. Niin joo. Mä nyt istun vaikka tähän. Okei, tää on jo kestänyt 2 minaa. Mutta ei se haittaa. Katsotaanpas nyt mitä mä saan tän kännykän. Ei tää on nyt ihan hyvä. Niin joo. Täältä kun katsoo niin tuolla on tommonen hieno näkymä. Ja kaikki varmaan ihmettelee, miksi mä vaan puhun täällä jonkin kännykkään, mut joo. Täällä on muuten aika kivaa. Joo, tästä tulee toinenkin osa, koska niin. Mut joo. Mä teen ehkä tänään täällä sen jatko-osan. Mutta joo, sori jos näitä videoita tulee vähän harvoin. Joo, mä nyt menen tekemään niitä kärrynpyöriä johonkin hyvään paikkaan, missä ei sitten näy niitä muita ihmisiä, koska ne ei varmaan edes halua, että mä näytän ne tässä YouTube-videossa. Mutta joo. Missä olisi hyvä pikka? No tässä olisi nyt ihan ok paikka. Noin, että nyt mä nyt teen pari kärrynpyörää tässä. Tuo laukku pitää laittaa tämän puhelimen viereen. Niin tehdäänpä nyt pari. Tästä. Tälleen vaan. Koska joo. No niin, siinä oli jo ne mun kärrynpyörät. Mut joo, tästä tulee toinen osa
Niin joo, moikka! Nähdään sit siinä toisessa osassa tätä. Niin, kattokaa se mun kanavalta. Ja joo, moikka!